Tervetuloa katsomaan Marin Kässäpäivis-videopodcastin vuoden 2021 jouluvlogia. Mä oon Mari ja Marin Kässäpäivis on mun käsityöaiheinen YouTube-kanava, jolla yleensä julkaisen videoita noin parin viikon välein. Nyt joulukuussa ajattelin taas kuvata jonkinlaista vlogia, tein viime vuonnakin niin. Eli kuvaan joka päivä jotakin ja muutaman päivän välein sitten kokoan niistä vlogijaksoja. Näissä videoissa tulee olemaan käsitöitä, niin kuin on normaalistikin mun videoissa, mutta myös paljon kaikkea muuta, erityisesti semmoista joulun odotusta ja jouluvalmisteluja. Tänäkin vuonna olen tehnyt Jämalanka joulukalenterivaihdon, niin ainakin joka päivä kuvaan sen joulukalenterin luukun avaamisen. Kuvasin äsken videoita mun yrityksen eli Form Amman joulukalenteria varten. Joulukalenteria on tehnyt monta vuotta, mutta tää on nyt toinen vuosi, kun teen kerran viikossa siihen joulukalenteriin videomuotoisen kalenteriluukun. Ja itse asiassa, kun tämä jouluvlogi tulee teille sunnuntai-iltana katsottavaksi, niin sunnuntai-aamuna on ilmestynyt kolmas videomuotoinen joulukalenteriluukku, jossa tehdään kaakaopommeja. Menkää katsomaan, mitä ne on. Laitan linkin alle. Ja että sain rauhassa kuvattua nämä yritykseni videot, niin varasin meidän talon kerhohuoneen kuvaamista varten. Ja ajattelin nyt hyödyntää tätä rauhallista kuvausympäristöä myös tämän vlogin kuvaamista varten. Eli meidän taloon remontoitiin kerhohuone, tai siis kerhohuone on ollut ennenkin, mutta tämä remontoitiin tuossa keväällä. Ja tätä saa varata maksutta omaan käyttöönsä. Täällä on jotain taloyhtiön juhlia jo järjestetty, mutta muutoin tämä on ihan vapaasti varattavissa. Musta tuntuu, että kovin moni tätä ei vielä ole osannut hyödyntää, koska aina kun mä oon tarvinnut, niin oon kyllä saanut sen ajan, mitä olen halunnut. Ja silloin kun tämä tuli varattavaksi, niin oli, että voi johonkin pieniin perhejuhliin ehkä tai lautapelaamiseen kavereiden kanssa tai etätöihin varata tätä. Ja me ollaan jonkun verran käyty täällä lautapelaamassa, mutta mä oon nyt sitten jonkun verran hyödyntänyt tätä tässä kuvaamisessa, koska tämä on rauhallinen ja siisti ympäristö, missä on helppo saada kuvattua rauhassa. Toki täällä vähän kaikuu, koska täällä ei ole kauheasti mitään semmoista seinillä, mikä eristäisi sitä ääntä, niin täällä vähän kaikuu. Mutta silti olen tykännyt käydä tässä kuvaamassa. Ja nyt tosiaan ajattelin, että samalla näytän teille vähän käsitöitä, mitkä on pikkasen edenneet. Eli mä oon viime keväänä ehkä aloittanut tekemään näitä dominopeittoja. Kaikki lähti siitä, että mulla jäi tuollaista värikästä lankaa pieni pätkä. Ja halusin johonkin käyttää sen. Se on siis tommonen raidottuva, missä on keltaista valko-harmaa kirjavaa, taas on keltaista ja vähän turkoosia. Nämä on kaikki yhdestä ja samasta langasta. Ja halusin ehdottomasti käyttää sen pienen lankanyttyrän johonkin. Ja päätin, että siitä voisi tehdä tämmöisen dominotilkun. Ja siitä alkoi tämän dominopeiton tekeminen. Ja tässä on ajatuksena, että olisi tämmöisiä hyvin kirkkaita perusvärejä, mutta loppujen lopuksi mulle ei ihan kauheasti semmoisia näytä tulevan. Tässä toistuu tietyt värit, eli keltaista ja punaista siellä toki on aika paljon. Ja sitten on tullut tämmöisiä vähän pastellisempia, vaaleanvihreitä, vaaleansinistä. Ajatuksena on, että joka kolmas tilkku on kirjava ja ne kaksi muuta on yksivärisiä. Näytäisi näin päin. Mulla on aika vähän ollut tommosia oikein kirjavia lankoja, mistä on voinut tehdä, niin sinne on sitten tullut tommosia hempeämpiäkin tilkkuja väliin. Mutta kyllä se aika lailla näyttää siltä, mikä oli ajatuksissa.
Ja mä en tee tätä mitenkään järjestelmällisesti, en ole päättänyt minkä kokoinen tästä tulee. Olen vaan tehnyt tilkkuja sinne kohtaan, mikä huvittaa. Ja mulla oli pitkään nämä dominopeitot tekemättä. Viime viikolla otin tämän taas työn alle, tai siis tämän toinen niistä. Mulla on kaksi tekeillä ja on varmaan tänne. Mikähän mä oon nyt tehnyt? No joka tapauksessa täällä oli muistaakseni aika pitkä semmonen yksinäinen pätkä, että mä oon tavallaan niin kuin täyttänyt näitä koloja. En oo ainakaan tehnyt lisää leveyttä tai korkeutta, vaan tavallaan täyttänyt koloja, mitä oli tähän jäänyt. Ja sitten mä koitin päätellä langanpätkiä täältä Norjalta puolelta. Sivussa vielä on langanpätkiä. Mulla on semmoinen periaate, että sitten kun siihen langanpätkän ympärille on kaikkialle neulottu tilkku, niin sitten voi päätellä sen, koska joskus mä saatan sitten vielä jatkaa tämmöisestä pidemmästä langanpäästä, että aloittaa seuraavan tilkun tällä langalla, mitä on jäänyt, niin siksi en heti päättele niitä sinne. Ja tämä on tosiaan se, mistä aloitin dominopeittojen tekemisen. Mutta huomasin, että mulla ei ihan kauheasti näitä kirkkaan värisiä lankoja ole, mutta mulle jää tämmöisiä hillitymmän värisiä lankoja. Ja mä teen siis näitä semmoisesta keskipaksusta sukkalangasta. Eli Novitan nallen vahvuista tai suurin piirtein semmoista. En ole ollut kovin tarkka. Mutta tämmöisiä hillitymmän värisiä mulla oli sitten enemmän sopivan vahvuisena. Niin aloitin sitten toisenkin. Ja tähän olen samanlailla nyt tehnyt, että vähän niin kuin täytellyt semmoisia koloja. Tässä oli aika pitkä semmoinen yhden tilkun suikale, niin sitä olen täytellyt. Nyt huomasin, että mulla ei ollut kauheasti vaihtelua noissa langoissa. Siksi täällä on viimeisimmät ollut hyvin paljon yksiväristä harmaata tai tämmöistä vihreä kirjavaa. Jäin ihmettelemään, että mitä meteliä ulkoa alkoi kuulumaan. Tämä ei siis ole kovin iso huone ja ulko-ovi on tuossa aika lähellä, niin siellä ilmeisesti sataa niin lujaa jotain räntää tai rakeita tai jotakin muuta, että ne napsaattelee tuota oveen vasten ja sitten kuuluu yllättävän kova ääni, kun se alkoi. Ja ihan unohdin, että mitä mun piti vielä tästä peitosta sanoa. Varmaankin se, että tässä on joka toinen yksivärinen tilkku ja joka toinen on tuommoinen kirjava. Koska näitä kirjavia hillitynvärisiä lankoja mulla oli aika hyvin, niin sitten olen tehnyt sillä lailla, että ei se nyt ihan täsmällisesti kaikkialla mene, että toi nyt ei esimerkiksi ole ihan yksivärinen tilkku, kun siinä on lanka loppunut kesken, niin olen jatkanut sitten toisella. Mutta periaatteessa, että joka toinen olisi yksivärinen ja joka toinen kirjava. Ja täältä pitäisi vielä vähän päätellä langanpäitä. Ja nyt mä oon tähän hillityn väriseen käyttänyt kaikki semmoset langat, mitä olin pistänyt sivuun tätä varten. Eli mä en oikeastaan edes voisi jatkaa tätä ennen kuin löydän lisää sopivan värisiä lankoja. Ja tähän kirkkaamman väriseen on sitten jonkun verran lankoja vielä jäljellä, mitä tähän voisin neuloa. Mutta tarvin vähän lisää värejä ennen kuin voin niitä tähän varattuja lankoja neuloa tähän taas. Mutta halusin nyt välillä tehdä nämä sillä tavalla valmiiksi, että käytän ne kaikki langan näihin, mitä nyt voin käyttää. Ja nyt mä ajattelin pistää nämä vähäksi aikaa sivuun ja keskittyä tekemään välillä jotakin muuta. Nämä on ollut mulla kotona sillä lailla näkyvillä, että olisi helppo tarttua näihin, mutta ei ole silti tullut tartuttua ennen kuin ne oikeasti otin esille. Ja nyt tosiaan neuloin langat sillä tavalla loppuun, että en tällä hetkellä edes voi jatkaa näitä ennen kuin löydän näihin lisää sopivia lankoja. Ja mä en ole tähän sinänsä käyttänyt mitään ohjetta muuta kuin katsonut Novitan sivuilta sen ihan perusohjeen domino-tilkun neulomiseen. Mulla on tässä kolmosen puikot ja tosiaan semmosia keskipaksuja sukkalankoja. Vahingossa
samassa neuloin vähän isommilla puikoilla tuossa välissä ja ihmettelin, että miksi tulee isompia tilkkuja. Mulla oli 3,5 puikot, kun olin huonosti katsonut, mikä numero niissä on. Ja ne oli myöskin puupuikot, niin ehkä neuloin vähän löysempää kuin yleensä. Mä oon aloittanut neuloon tätä noilla Red Lace -puikoilla, niin niillä on tullut hyvin napakkaa. Viimeisimmässä jouluvlogi-jaksossa puhuin marraskuun lanka- ja käsityötilastoista ja näytin niitä tilastointejani myös mun bujosta. Ajattelin, että tässä voisin vielä näyttää muita ei-käsityöihin liittyviä juttuja mun bujosta. Ensinnäkin tämä joulukuun teemakuva. Mä siis piirrän aina kuukauden alkuun jonkinmoisen teemakuvan ja joulukuu näyttää tänä vuonna tältä. Eli siellä menee kaikkia jouluisia juttuja. Ideaa katselin taas kerran ihan vaan googlaamalla ja näin tämmöisen sivun, missä niitä joulujuttuja menee sivun poikki, mutta en piirtänyt niitä samoja joulujuttuja, mitä siinä on, vaan etsiskelin sitten muita jouluisia piirrettäviä ja ideoin osan ihan itse kaikkiin, en katsonut mallia. Mutta sitten mun nämä muut kuin käsityöihin liittyvät seurannat. Mullahan on tämmöinen bucket list bingo nyt toista vuotta. Eli bingoruudukko on kaikkia kivoja asioita, mitä haluaisin vuoden aikana tapahtuvan. Ja marraskuun aikana sinne tuli yksi uusi bingo ja 2 merkintää. Eli tuolla lukee osallistu avustustoimintaan, niin sen tein marraskuun aikana ja sain tuosta bingorivin. Ja toinen, mikä sinne tuli, on tuolla, vietä pyjamapäivä. Ja täällä nyt olisi useampi bingo hyvinkin lähellä, mutta ne on vähän semmoisia juttuja, että ne alkaa olla aika hankala toteuttaa tässä joulukuun aikana. Tuolla alanurkassa on pudispeli uudella paikkakunnalla. No, ei tule toteutumaan, koska jalkapallokausi on ohi. On myöskin vähän hankalaa käydä terassilla. Ja ravintolalaivallakin voi olla vähän hankalaa käydä. Tosin Turussa osa ravintolalaivoista on totta kai ympäri vuoden toiminnassa, että sinne nyt pääsisi, mutta vähän voi tulla kiire käymään. Tässä ei ole kovin montaa päivää aikaa, kun voisin se toteuttaa. Ja sitten tuota alarivistä puuttuukin enemmän merkintöjä. Mutta semmoinen on mun bucket list bingo ja ehdottomasti teen taas ensi vuodelle. Mun mielestä hauskaisin miettiä näitä juttuja, että mitä haluaisi vuoden aikana tehdä ja sitten merkkailla niitä, ja koska ne tulee tehtyä. Mä oon siis värikoodannut kaikki kuukaudet, joka kuukaudelle on oma värinsä, millä sitten merkkaan, jos teen sen jutun, mikä siinä bingoruudukossa lukee. Mulla on täällä myöskin musahaasteen seuranta, mutta en oo siihen merkkailu sen edistymistä. Ja sitten mulla on katsotut leffat. Katsottiin tuossa viime viikonloppuna 1 leffa, niin mulla on tänä vuonna 49 leffaa katsottuna. Eli 3 kun katson vielä, niin sitten on keskimäärin leffa per viikko katsottuna. Ja tämä todennäköisesti nyt täyttyykin, koska monesti joulun aikaan katson leffoja sitten. Ja kun ollaan mökillä, niin siinä varsinkin tulee helpommin katsottua leffoja. Ja aika vähän olen tänä vuonna lukenut mitään kirjoja. En ajatellut tänä vuonna osallistua lukuhaasteeseen, mutta merkkailen lukemani kirjat kuitenkin. Ja taisin marraskuun aikana yhden kirjan saada luettua ja muutama on kesken. Mutta ei ole jotenkin huvittanut lukea. Ja sitten kun mä monena vuonna osallistuin siihen Helmet-kirjastojen lukuhaasteeseen, missä on siis 52 kohtaa, mihin sopiva kirja pitäisi lukea, niin se ei ole lisännyt mun lukuintoa, vaan päinvastoin vähentänyt sitä, niin sen takia en ole siihen nyt osallistunut. Joo, semmosia juttuja halusin näyttää bujosta, ja nyt tänään kun on perjantai, niin me ollaan ehkä menossa pitkästä aikaa baarivisaan. Meidän suosikkivisailubaarissa on tänään visa, niin toivottavasti nyt päästään sinne. Ja
Toivottavasti joku tulee meidän kaveriksi, mun miehen kanssa ollaan menossa. Ja katsotaan, mitä muuta tänään tapahtuu, mutta toivottavasti nyt sinne visaan pääsen. Tai jos ei kukaan lähde meidän kanssa sinne, niin ehkä me mennään syömään tai jotain. Että jotain kivaa olisi tässä viikonlopun alkajaisiksi. Vielä tämmöinen pieni mainosvideo tähän väliin. Mun yrityksen eli FormAmman nettipuotiin tuli uusia silmukkamerkkejä myyntiin. Nämä on barokkisettejä nimeltänsä ja nimetty tosi omaperäisesti barokki 1, 2, 3 ja 4. Ja ne on nyt tuossa vähän niin kuin koko järjestyksessä. Näissä on siis tommosia tummanpunaisia helmiä, missä on vähän kullanväristä. Ja sitten noi kaikki muut osaset on kullanvärisiä. Eli toi on pieni setti. Siinä on pyöreitä helmiä, kaikki silmukkamerkit ja tommonen kulmikas toi kerrosmerkki. Tää on pikkasen isompi. Siinä on vähän litteämpi kerrosmerkki. Ja noissa silmukkamerkeissä on kaksi oikeita ja kaksi pyöreitä helmeä. Ja ne pyöreät helmet on keskenään vielä eri kokoisia. Sitten täällä on kaksi vähän isompaa, kookkaampaa settiä. Niissä silmukkamerkit on samanlaisia, eli kaikki helmet on keskenään erilaisia niissä. Ja sitten noissa kerrosmerkeissä on tommoset pitkänmalliset helmet. Niin tämmöisiä tuli mun nettikauppaan myyntiin. Ja näitä ei kauhean iso määrä ole, jokaista settiä taisi olla kaksi siellä myynnissä.